Pitäisikö mun mennä sinne? Eli mä tulin perheen kanssa tänne Espooseen lomalle. Mikä ukko tämä on? Mennäänpä sitten herkkuja pariin. Eli me käytiin semmosessa kaupassa nimeltä Muji, jossa oli tämmösiä hassun näköisiä herkkuja. Nyt mä olisin niinku semmosia herkkuja nimeltä Cherries coated with dark chocolate. Ei kun muista. Okei, se on tämän näköinen. Ei kun maisteta. 5/5. Se oli ihan hyvä. Otetaan sitten seuraava. Tämmönen. Marc de Champagne Cacao Truffle. Eli tää champagne truffle, eli tämän näköinen tämmönen, mikä tää olisi? Semmonen pyyhekumi. Maistetaanpa. Okei, se oli ihan hyvä, tosi pehmeä. En mä kyllä ikinä maistanut champagnea, mutta en tiedä, ei oikein maistanut champagneelta. Mutta 5/5. Voin suositella. Ja mulla tuli vähän janoa nyt tässä, niin missähän täällä voisi olla lasit? Et jos siellä. Katoppa. Se ei ole lasi, mutta tämä on lasi. Okei, otetaanpa nyt vähän vettä. Okei, mä nyt kerkäsin avata tämän, mutta tää on tämmönen Raspberry Guimauve. Tää on tämmönen niinku pehmeä, vähän niinku vaahtokarkki. Tää on hyvä niinku vaahtokarkki, joka maistuu vähän vodemata. Okei, sitten on tämmönen Strawberries coated with matcha white chocolate. Eikö maisteta? No niin, maistetaanpa. Mä unohdin avata. Okei, no niin, se on tämmönen herra jumala saa ison, mitä ihmettä. Vähän nää kaikki tämän kokoisen. No, maistetaanpa. No niin, se oli tuo ihan hyvä. Ei kovin paljon matcha makua, mutta pikkusen aivan hirveä iso. Se on niinku kokonainen. Se on niinku kokonainen tommonen hansikka siellä sisällä. Tässä on kuivattu. Se oli myös vähän rapia, mutta aivan hirveä makia. En ole vähänkään nyt tehnyt videota. Toivottavasti tää oli ihan hyvä. Heippa!